No niin, eli nyt tuli helpotusta trimmerin siimapään käyttöön. Tässä käy lähes kaikkiin raivaussahoihin. Prikkoja tulee kasa mukana, soviteprikkoja. Ja mikä tässä on hyvää, niin tää siiman lataaminen. Otetaan siimaa. Pannaan täällä nuole kohdalleen. Täältä reijän läpi syötetään siima. Tulee täältä pihalle. Pannaan puoleen väliin. Tää siima. Noin piirtein. Vaikka tästä näin. Täältä. Ja sitten ei mitään muuta kuin kelaamaan. Näin helppoa.